Mutta se minkä takia mä tulin tänne niin halusin sanoa muutaman sanan siitä, minkälaista sakkia tänne on tulossa. Että olemme turvassa heittoitäisyydestä ja suvakkeessa turvassa. Tiedä mitä. Että isänmaallisuus ei ole rasismia. Se, että haluaa turvata omien lastensa tulevaisuuden, ei ole rasismia. Hitlerin natsien kolmannen valtakunnan rotuopin. Mutta edes ominaisuutta ei ole muilla. He ovat loisia natseja ja rotuopin keksimisestä. He ovat vaan... Seppo Lehto. Moro! Valkoinen tulevaisuus toiveenamme. Toiveena. Yönukka karkoitettu on jo pois. Otetaan juutalaisia tässä maailmassa. Ne on tehnyt kaikki keksinnöt tähän maailmaan. Ne on tehnyt kaikki keksinnöt, millä me ja maa kuuluu Jeesukselle. Varavaltuutettuna kaupunginvaltuustossa. Aamun valkeus jo voittaa. Kaikille. Mä olen vaan yksi nainen Suomessa muiden naisten joukossa. Ja mä en halua, että täällä tarvitsee kaduilla pelätä. Nyt se nähdään. No niin, täällä on aika suvaitsevaisia näköjään. Suomi! Sen verran vielä haluan sanoa, unohdin tuossa, eli Se Aasian paise Suomessa ryssöi kauan ja haise silmien väliin, silmien väliin, silmien... Jumalauta! Me kun luulet, että on minun maa ja minun maailma, mutta meitä on täällä näin monta. Uskomatonta. Hyvänen aikana, me olemme kaikki yhtä maa. Kaikki me olemme yhtään kansa. Kaikki meidän haava tuntuu ja lapsen huutuu syvän mereltä kyllä kuuluu tähän päivään asti ja kuuluu tähän paikkaan asti. Mä haluaisin kiittää teitä. Te olette kaikki sanat olette sanoneita. Teidän sanat ja teidän huutut kuuluu aika korkealla. Olen ylpeä teistä suomalaisia. Olen ylpeä, että te olette tamperelaisia. Ja ennen kaikkea te olette ihmisiä ja ihmisarvoisia. Kiitos teille kaikille, jotka olette osallistuneet tähän päivään.